No niin, minä tulin Suomesta tänne Pakistanin käymään, että mulla lähtenyt joskus 2 vuotta sitten tukka aika paljon. Niin sitten miettinyt sitä, että ehkä joskus minä haluan laittaa hiukset. Sitten minä etsinyt jossakin tästä Pakistanista joku kaupunki koita. Sieltä Dr. Kamal ihmisiä tutustui minua, että tämä on aika hyvä lääkäri ja tuli hyvä lääkettä. Niin tänään oli mulla semmoisen päivän, että minä laittanut tukkaa, että aika niillä on ollut hyvä porukka ja toiminut aika hyvin, että kannattaa käydä täällä. Täällä on kaikenlaista silmiä ja nenää. Aika paljon, jos te laitatte netistä Dr. Kamal Cosmetico, jos laitatte sitä, niin kyllä se toimii aika hyvin parempi. Täällä on mukava ihmisiä. Täällä käy aika paljon ihmisiä Sveitsistä, USA:ssa, Kanadasta aika käy ihmisiä täällä niin paljon, että mulla oli tänään hyvä fiiliksi. Nyt katsotaan, että 6 kuukautta jälkeen, että minkälainen tilanne on.